Hei ja tervetuloa haastatteluun Nils Thorvaldsin kanssa. Nils, parlamentissa teet töitä paljon kierrätystalouden kanssa. Mikä kierrätystalous on? No, kierrätystalous on sitä, että me käyttäisimme uudestaan mahdollisimman paljon sitä, jota me tavallisesti kutsumme jätteeksi. Jos minä vertaan sitä jätemäärää, mitä meidän perheessä aikaansaatiin 50-luvulla, niin se oli aika vähäistä, koska maito ostettiin maitokannussa. Muissa tuotteissa ei ollut näitä pakkauksia, niin näin poispäin. Tällä hetkellä kaikissa kehittyneissä maissa pakkausten määrä on aivan valtava. Ja se johtuu siitä, että me olemme siirtyneet itse asiassa aika toisenlaiseen kauppajärjestelmään. Siitä syystä, ja mitä enemmän me käytämme pakkauksia ja mitä enemmän me tuotamme jätettä, sitä enemmän me joudumme ottamaan uusia raaka-aineita käyttöön. Ja maapallo ei oikein riitä tätä varten. Siitä syystä meidän on pakko ja meidän olisi syytä ihan kuin, jos me toimii älykkäämmin, vähänkin älykkäämmin, vähentää pakkausten määrää. Se, mistä emme voi enää luopua, niin siltä osin pitää pyrkiä luomaan kierrätysjärjestelmiä, eli että pakkausten raaka-aineet otetaan talteen, kierrätetään, käytetään uudestaan. Siinä erityisen mielenkiintoinen ongelma on se, on näiden toissijaisten raaka-ainevirtojen laadullinen puhtaus. Tämä tulee olemaan äärimmäisen vaikea ja suuri tavoite ja suuri haaste meille. Miten hyviä me ollaan tässä vaiheessa kierrättämään Euroopassa? No, itse asiassa me emme tiedä, miten hyviä tai itse asiassa miten huonoja me ollaan, koska tällä hetkellä Euroopassa lasketaan 4 eri tavalla jätevirtoja. Ja jotkut jätevirrat on laskettu sillä tavalla, että se näyttää hyvältä, vaikka se ei olekaan hyvää. Saksa on ehkä paras maa. He pystyvät kierrättämään noin 50%. Mulla on vähän vilustusta tässä. Saksa on tällä hetkellä Euroopan paras maa. He pystyvät kierrättämään noin 50% tästä jätemäärästä, joka tarkoittaa käänteisesti, että 50% menee joko poltetaan tai pistetään johonkin Helsingin tapauksessa MS-suolle. Ja me itse asiassa häviämme valtavia määriä sellaista materiaalia, jota voitaisiin käyttää hyväkseen. Tämä ei ole ihan ongelmaton yhtälö. Me tiedämme paperijätteestä, että paperin kuidut lyhenevät jokaisesta kerrasta, kun niitä käytetään uudestaan. Me tiedämme, että sanomalehtijätteessä on paljon mineraaliöljyä, joka on itse asiassa vaarallista ja myrkyllistä. Eli meidän pitää oppia käyttämään tätä, uusimaan näitä tuotantolinjoja. Meidän pitää osata lajitella tätä sillä tavalla, että ne todella tulevat käyttöön. Eli aika iso rupeama meidän edessämme tässä. No, kiitos tästä haastattelusta, Nils Thorvalds. Kiitos.